puoluesihteeri Marko Varajärvi esittelee meille puoluehallituksen esityksen toimintasuunnitelmaksi vuodelle 2015. Joo, kiitos toveri puheenjohtaja, toverit. Mä en ala kertaamaan sitä, mitä sinne papereihin on laitettu. Te olette siihen tutustunut etukäteen, että siellä on ne puolueen eri toiminnan lohkot ja ensi vuoden sitten agendaa sille, että mitä tehdään. Ja tietysti siellä on myös tärkeä osuus, tämä meidän ruotsinkielinen osuus myös mainittuna. Ensimmäisenä haluan esittää kaikille pahoittelut. Siellä on yksi iso asia, joka puuttuu. Tiedätte, että 28. 29. päivä huhtikuuta vuonna 1990, 25 vuotta sitten, tulee siis kuluneeksi tuossa huhtikuussa, tuli 20 puolueen perustamisesta. Ja toimintasuunnitelmassa ei ole siirrettuna sanaakaan. Mä oon tästä kyllä vinkkassut, että tällainen lisäys sinne tehdään ja toivottavasti se on tuohon kello 13 mennessä niin tämä lisäys myös tullut. Ehkä semmoisena isona kuvana tämä toimintasuunnitelma, että kuten huomaatte, niin se painottuu sinne eduskuntavaaleihin ja 19.4. saakka. Otetaan koneesta kaikki irti ja sitten juhlitaan vaalivoiton jälkeen pistetään toi puoluekokous alulle, mutta tämä on ollut aika kova rutistus, toverit, varsinkin palkolliset on joutunut tässä tekemään kovaa työtä ja tietysti kiitos myös kaikille vapaaehtoisille, mutta mä oon sillä lailla, kun näitä kehittämiskeskusteluja olen työntekijöiden kanssa käynyt, niin sanonut, että sitten 19.4. niin tosiaan orientoidutaan siihen puoluekokoukseen 2016, mutta sitten jäädään pitkille kesälomille ja palataan syksyllä töihin. Eli jokainen varmasti on ansainnut sen kunnon kesälomaan. Ja työntekijät on ollut tupella ja nyt on mahdollista hengähtää, koska kuntavaalit siirtyi sinne 2017 vuoden huhtikuulle. Ja muutoin toimintasuunnitelma on tietysti avoin lisäyksille ja ei muuta toveri kuin kohti vaalivoittoa. Kiitos.